tän myös myyttisiä päivänä. Patrick! Saitko sinä sen ylennyksen? Kyllä päivänä kun teräs avattiin, sankka sumu peitti tien. Ja kun johtaja tuli avaamaan tehtaan, sumu hälveni kaikkia. Hyvää syntymäpäivää, rakas. Mikä viemässä isille nämä pallot puhallettavaksi? Patrick! Miten meni töissä? Tapasitko sinä johtajan? Patrick! Patrick! Saitko sä sen ylennyksen? Herra! Herra, kuuletteko te? Herra, kuuletteko te?